3 punaista korttia 2 keltaisen kautta, ei yhtään suoraa punaista ja 1 tuomittu rangaistuspotku. Tämä on Grönholmille ensimmäinen, anteeksi toinen Ilveksen ottelu tällä kaudella. Helsingin jalkapalloklubi sen sitten vei osakseen ja hopeat jäivät Ilveksen B-nuorten osaksi. Hienoa juniorityötä Tampereella kuitenkin Ilves tekee monissa eri ikäluokissa aina tuolta kaupunginosa futiksesta saakka. Ja nyt rikkoo sitten Marius Nubissi ja kentän pinnassa Ruben Gabriel. Kyllä tässä alkaa vähitellen tunteet tuolla kentällä nousemaan. Huoltoa näytetään myös Kuxlerista kentälle ja katsotaan sitten, onko myös Nubissin aika saada varoitus. Kyllä on, tämän ottelun toinen keltainen kortti tulee Ilvekselle tuosta tilanteesta. Nubissi ja Gabriel ottavat yhteen tuossa Ilveksen hyökkäys kolmanneksen rajoilla. Ja siitä varoitus, tai varusteissa eikä naamassa näy. Boksal pallossa pelaa sen keskiympyrään Koulibalylle. Puoli tuntia täyttyy, 0-0 tilanteessa mennään. Tammelan stadionilla Ilveksen ja Kuopion palloseuran välillä. Maalipaikat vielä rakentumatta, mutta tästäkö ensimmäinen tulee? Pennanen ottaa vasemmalta mukaan Rannankari. Rannankari keskustaan meensä, liukuu tielle sitten Pennasen vasurin ja se menee yli maalin. Siinä oli jo ensimmäistä melkoisen hyvää viritelmää, mutta vielä ei. Sieltä lähtee maalipotku kohti Nubissia. Nubissi ottaa hyvin pallon omalle joukkueelle. Tamminen siirtää takaisin Nubissille. Järvinen tekee juoksua linjan taakse. Sinne ei pallo koskaan mene. Sitten Siira liukuu pallon itselleen ja ryömii sinne sitten pää edellä. Boksalin jalkoihin ja menee siinä ohi paristakin kuopiolaispelaajasta. Ja sitten sen verran revitään ja rikotaan ja raastetaan, että siitä Grönholm tuomitsee kotijoukkueelle vapaan potkun. Ja Kuopion palloseuran pelaajia on nyt jo 5 siinä Grönholmin ympärillä. Seuraavaksi lähdetään avustavan erotuomarin kimppuun. Mutta tuomio on annettu. Ja todennäköisesti myös kädet puuhkassa miettien. Lupa annettu, Majarna pistää pallon, hakee suoraan ratkaisua ja sinne hyökkää myös Papa Mensa. Ja hyökkää paitsi jo asemasta. Siihen kuihtuu se tilanne, mutta erinomaisen ovella yhden. Sen kaksin kamppailun Koulibalyn nosto puoleen kenttään. Purja ja Majarna vastakkain. Purjalla menee tasapaino, mutta pallo kuitenkin omalle joukkueelle. Savolainen. Vasemmasta laidasta mukaan Rannankari. Rannankari tulee laittaa pitkin edestä päin Pennanen mukaan ja hieno kantapääsyöttö Pennaselta. Rannankari pääsee keskityspaikkaan. Keskitys tulee, Salami puskee ja puskee sitten lähes takaisin Rannankarille tuon pallon. Erittäin hieno tilanteen rakennus kuitenkin Petteri Pennaselta. Näyttää siinä peukkua Tuomas Rannankarille. Ja tilanne oli rakentua kyllä tämän ottelun parhaaksi sitten. Sieltä tulee Rannankari, keskitys on erinomainen, mutta ei pääse Salmi kääntä. Pallo lopulta sitten aina Otso Virtaselle saakka. Virtasen avaus tulee kohti Boksalia, Boksal käy sen kentällä pitämässä puolessa kentässä. Sitten Matrone ei pääse ohi Rannankarista, Purje yrittää ohi Matronesta ja Siirasta. Ei pääse, mutta pystyy tökkäämään pallon Salamille. Salami pelaa pallon boksiin ja sitten se kimpoilee lopulta takanurkan ohi. Siinä pikkuisen Hilander reperoi tuossa vastaan tulossaan. Ja siinä ei oikein sitten myöskään Saku Savolainen palloon pääse kunnolla. Lopulta kuitenkin pallo kimpoilee Ilves pelaajien kautta päätyrajan yli. Ja näin heti perään toinen kulmapotku Kuopion palloseuralle. Hyvä pallo Salamilta. Ja taitaa olla lopulta sitten sekä Mika Hilander että Teemu Penninkangas, jotka Ilves pelaa. Kalsarit vilkkuu. Ei taida tarkoittaa kuitenkaan Kalle Mäkisen kalsareita, vaan siinä ilmeisesti vissin mukaan roikuttiin hieman Ilves pelaajana pelisortseissa. Ja en epäile, etteikö näin olisi tapahtunutkin, mutta se nyt jäi sitten tuomaristolta huomaamatta. Kuopion palloseuran vapaa potku aivan Jarkko Vissin nenän edestä. Ja Grönholm käy siinä keskustelua Vissin kanssa tilanteesta. Nopeasti lähtee vaperi liikkeelle, Rannankari. Peippaa oikean jalan vapaaksi, keskitys tulee takanurkalle, siellä on Savolainen, Savolainen puskee, mutta suoraan Mika Hilanderin syliin. 43. peliminuuttia, kyllä tässä alkaa tilanteita vähitellen. Lisäajan pituuden, käännäpä Kalle vielä tänne päin. Se on vähintään 5 minuuttia, siitä varmasti Leijonan osa nyt tästä Rannankarin tilanteesta. Penninkangas pallossa, ja Saksman nyt Rannankaria paikkaamassa Kuopion palloseuran linjassa. Nubissi kulmalipun tuntumassa.
Harhauttelee Nissistä keskitysboksiin. Järvinen nousee ylimmäisiä, pääsee puskemaan, mutta Otso Virtanen ottaa siitä helpohkon kopin. 0-0 tilanteessa edetään kohti ottelun taukoa. Nyt Alamyllymäki hyvin pallo oikeaan, anteeksi vasempaan, laittaa Tammiselle. Tamminen pääsee Nissistä haastamaan, syöksyy sinne Nissisen jalkoihin, mutta menee ainakin live-tilanteen perusteella nurin jo ennen kuin Nissinen mieheen koskee. Katsellaan kohta sitten hidastuksia ja otetaan sanoja takaisin, jos tarve vaatii. No, ainakin ensimmäinen jakso päättyy ja Grönholm saa saman tien seuraa siinä. Alamyllymäki käy tilanteesta kysymässä sitten Marko Matrone ja Salami tilanteessa mukana. Mutta tässä vaiheessa nelosen futiskierros siirtyy mainoskatkon puolelle. Tinen ottaa rannankaripaikan vasempana puolustajana. Saku Savolainen tippuu oikeaksi puolustajaksi ja Ilmari Niskanen sitten Savolaisen paikalle. Kova Järvinenkin kenties ehkä sitä mieltä, että Tamminen olisi rohkeammin pallon perään voinut lähteä, mutta joka tapauksessa tuloksena on. Oli syyllinen kuka hyvänsä, niin Kuopion pallosuoran rajaheitto. Sitten heikkoja syöttöjä vähän molemmilta joukkueilta. Pallo tulee aina lopulta Hilanderille saakka. Hilander pallo puoleen kenttään. Matrone jatkaa sen puolen kentän yli. Gabriel vähän selinkin palloon, pystyy pallon sinne koukkuun ottamaan. Sen jälkeen pikkusen liukastelee, siihen pääsee Alamyllymäki reagoimaan. Näin Ilves palloon. Alamyllymäki pelaa Nubissille. Nubissi kääntyy pallon kanssa. Saako oikean jalan vapaaksi? Kyllä saa, ja kova laukaus lähtee, mutta se menee sen metrin pari. Kuopion palloseuran maalin oikean ylänurkan yli. Otso Virtanen on tilanteessa hyvin mukana, mutta ei saa siinä näppejä väliin, eikä tietysti tarvitse saadakaan, kun pallo yli menee. Mutta siinä on Nubissin vaarallisuudesta osoitus. Kovaa lähtee tuo laukaus, mutta tarkkuudessa on kaudellaan. Pennanen pikkusen roikkuu siinä Siira kädessä kiinni ja koputtaa pennasta kylkeen sen merkiksi, että minun virhe, jatketaan tästä. Grönholm oli samaa mieltä ja Kuopion palloseuran vapari on jo pelissä. Kulibali. Niskanen vähän kova kosketus itselle, mutta pallo pysyy hallussa. Purje alakerran kautta Gabriel mukaan. Gabrielin levitys, Niskanen tökkää pallon boksin kulmaan Pennaselle. Pennanen matala pallo sinne Kuopion palloseuran hyökkäysboksin vitosen viivalle. Se tulee sinne Mensahin ja Hilanderin väliin, mutta ei siihen ehdi näille joukkueille. Tällä hetkellä Kuopion palloseura siis sarja kakkosena 50 pistettä ja Ilves sarjassa kolmantena 47 pistettä. Matrone tökkää pallon alaspäin, Penningas tulee tilanteeseen kovaa, pallo kimpoaa Purjen jaloista suoraan Pennaselle. Pennanen pelaa hyvin linjan taakse, sitten Purje ei pääse kuitenkaan ratkaisemaan. Erittäin hyvin pelattu tilanne, mutta niin pelaa myös tyylikkäästi Teemu Penninkangas ja Mika Hilander tuo tilanteen. Sitten liukuu Saku Savolainen päin Eero Tammista ja siitä vapaa potku Ilvekselle. Tässä uudemman kerran tuo Kupsin tilalle, Penninkangas tulee erittäin hyvin Atspurjen juoksulinjan tielle. Kulibalia nosteta. Tästä pitkä pallo tulee. Se tulee kohti Atspurjetta. Ja tippuu siihen Purjen jalkoihin. Ei pääse Purjen laukomaan. Boksal pääsee yrittämään, mutta tiellä on Tuure Siira. Sitten potkii Matrone ohi pallosta. Niskanen oikeaan laittaa Savolainen. Nostaa saman tien boksiin. Siellä on Mensa ylimpänä. Sitten Niskanen hakee volleita ja se volley osuu sitten lopulta Alamyllymäkeä jaloille. Ja siitä Ilmari Niskaselle keltainen kortti. Sama 69. peliminuutti edelleen käynnissä. Ja nyt Ilmari Niskanen myös varoitettujen kirjoihin. Niskasella siinä vollei paikka boksin ulkopuolella, mutta Niskasen harmiksi vollei osuu suoraan Alamyllymäkeen nilkkaa. Ja kyllä siinä varmasti kipeää hetken aikaa tekee. Onneksi on säärisuoja tiellä. Ja Alamyllymäki pystyy peliä jatkamaan. Vieläkään ei kumpikaan valmentaja lisävaihtoja ole suunnittelemassa. Ilveksellä edelleen lämpöä ottamassa Emil Paul Tendeng, Younes Rahimi ja nyt sinne on komennettu myös Jaakko Juuti lämpöä ottamaan. Pallo Kupsin 16 rajan tuntumassa. Nissinen puskee suoraan Järvisen päähän, pallo tippuu Järvisen jalkoihin, sitten Hynynen. Pikku nosto boksin sisälle, siihen pääsee Nubissi. Ja Nubissilta taklaa pallon Hamid Kulibali päätyrajan yli. Kulibali yrittää näyttää, että Nubissiin se pallo viimeiseksi osui, mutta Marko Grönholm on eri mieltä ja Ilveksen toinen kulmapotku. Se tulee nyt oikealta kulmalipulta, kotiyleisö totta kai haluaa tuosta jopa rangaistuspotkua. Tässä se nähdään uudelleen, Nubissi
Ja Koulibaly taklaa ja siinä on juuri sitten Gabriel ja tasapelillä ero siis säilyisi kolmessa pisteessä KuPSin eduksi. Mensah pelaa pallon yläkertaa ja Nissinen puskee sen kulmapotkuksi. Ilvekselle kulma. Se on Ilveksen ottelun kolmas. Oikealta kulmalipulta sitä antamaan nyt näytti. Joka tapauksessa tähän kulmaan on varmasti aikaa. Tammela kiehuu. Tamminen laittaa pallon liikkeelle. Se tulee pilkun päälle. Pennikangas puskee ja puskee pallon maaliin. Teemu Pennikangas iskee Ilveksen 1-0 johtoon. Ja Jarkko Viis näyttää siellä melkein päätyviivalla, että hän on tunteella mukana. Erinomainen kulmapotku Eero Tammiselta. Ja Teemu Pennikangas puskee pallon verkkoon takanurkkaan. Ohi Otso Virtasen. Se ei ole välttämättä maailman kovin pusku, mutta se on tarkka. Siihen ei Otso Virtanen ylety ja toista kertaa putkeen Kuopion palloseuran mitalihaaveille lyödään kylmää vettä kaulaaukosta sisään ottelun lisäajalla. Toisen jakson lisäajalla. Rovaniemen palloseura tuli viime torstaina tasoihin ottelun viimeisestä tilanteesta. Ja nyt tämä on kenties ottelun toiseksi viimeinen tilanne tai jotain sinne päin. Mutta Teemu Pennikangas on Ilves maalintekijä. Ja nyt on sitten Kuopion palloseuralla kunnon ryhmitys lähdössä yläkertaan päin, kun peli jatkuu. Koulibaly pelaa pallon ylös. Anteeksi, Gabriel Koulibaly on nyt tuolla yläkerrassa. Sen jälkeen Tuure Siira ottanut kaksinkamppailussa osumaa. Ja peli pistetään poikki ja kivulialta Siira tuolla kentän pinnassa näyttää. Sitten pikkuisen olettaa Tönimään. Koulibaly mukana ja Koulibaly ottaa siitä keltaisen kortin lisäajan täyttyessä. Onko tästä tulossa kolmas 1-0 voitto tällä kaudella Kuopion, Ilvekselle Kuopion palloseurasta? Sitten käy Koulibaly todella kuumana. Matrone on siinä tilanteessa mukana. Näyttää avustavalle erotuomarille, että kerropa mitä siinä tapahtui. Ja sen jälkeen Grönholm ottaa tilanteen kontrolliin, ottaa Matronen ainakin jutulle. Tanska siihen tulee nyt ensimmäisenä ja Tanskaa siinä Grönholm jututtaa. Joka tapauksessa Koulibalylle varoitus tuosta tilanteesta. Pennanen yrittää näyttää, että mistä Hilanderista vaparia antaa. Suunnilleen oikeasta paikasta ainakin. Grönholm näyttää, että nyt pallo kenttään ja pallo peliin. Erotuomarin määräämään lisäaikaa tuli vähintään 3 minuuttia ja se on melko lailla käytetty, mutta äskeisestä hässäkästä saattaa vielä jokuinen sekunti tulla. Jarkko Vissillä on rannekello tifo menossa oman vaihtopenkin edustalla. Pallo tulee Hilanderin avauksesta vielä kertaalleen pitkälle, mutta siihen loppuu tämä ottelu. Ja nyt on sarjatilanne se, että Ilves ja Kuopion palloseura on tasatilanteessa. Molemmilla 50 pistettä ja Ilves ottaa kolmannen 1-0 voittonsa Kuopion palloseurasta.